Teemu Mielonen, tiukka matsi Sapkoa vastaan takana ja siitä harmittava periaatteessa maalin tappio, kun viimeinen maali tuli tyhjiin. Minkälainen on sun analyysi tuosta illan matsista? No, alku hyvä meiltä. Hyvä startti saatiin. Oli paikkoja tehdä, ei saatu sisään. Sitten toka erä jostain syystä vähän tekemisen taso laski ja kaveri otti siitä erävoiton ja sitten hyvin taisteltiin ja muuta, mutta ei tällä kertaa riittänyt. Niin, mistä sä luulet, että se pieni semmoinen notkahdus siinä tokassa erässä saattoi johtua? En tiedä, sen kun tietäisi, niin olisi aikamoinen shamaani. Pitää vaan tuommoiset notkahdukset saada pois, isoja pelejä ja tärkeitä, pienet asiat on tärkeitä, niin pitää saada ne pois ja kohta tulemaan. No ihan hieno maalin pääsit siinä kuitenkin iskemään, kerros vähän siitä maalitilanteesta. No oli aika pitkä vaihto alle ja sitten päästiin sit hyökkäällä hyviä mukaan ja sitten Valtsu hyvin toi sit keskeltä ja sitten se jostain pomppasi mulle ja päätin ampua ja tällä kertaa meni sitten sisään. Huomenna sitten uusi mahdollisuus Keuruulle Keupaa vastaan. Milläs mielin tonne Keuruun pakastimeen? Nimenomaan hieno mahdollisuus sieltä sen noite tänä vuonna siellä päässyt vielä käymään, niin ihan innolla odottaa ja huomista peliä, että pääsee taas pelaamaan. No kiitoksia, ei muuta kuin tsemppiä huomiseen. Kiitti.